Jedi, et nyt pääse, kun me on tätä huggaa kuvaa. Ei, kato, mä yritän tässä seurata näin ovelasti. Joo. Taas hämmentävä tilanne, mä oon taas täällä. Missä koira nyt hävisi? No missä se? Tuohon pitäis tulla joskus meillä. Tehän asutte. Tasapuolista leikkiä. Tehän asutte siinä aika lähellä. Niinkö? Joo, mä asutaan Nivavaarassa. No tappas kummaa. Just. Ja kaikki jutut tulee tähän videolle. Niin. Ehkä se haittaa. Kaikki tietää, missä me asutaan. Niin oikein. Ei. Terve. Kommentoidaanko vielä sinne? Joo. Mitä se nyt tekee? Hukka, mitä sä teet? Miksi noin? Kurreilu. Joo, niin oli. Tää onkin oikeastaan kivaa, että kerrankin Vincenttiä pureilla. Tää on reilua mun mielestä. Muintun oli siis kun näki, että joku nylvyttää. Sellaista, aika tää meidän elämä tulee olla. No oikeesti Riikka heti sille semmosen leikkipupun. Niin sen kimppuun. Joo, heti. Hävettää. No toi on kyllä nylkyttänyt. Ihana kun nää nylkytysjutut tulee tähän. Siis tosiaan semmoista pupua. Tosiaan. Joo, tuo ei oo kyllä mitään nylkyttänyt. Ihme ja kuuma kyllä se muuten yrittää dominoida, mutta nylkyttänyt se ei oo. Noniin. Mitä se Vincentti sanoo, jos mietitään nyt se editin? Häh? Onko se ihan kauan? Perjantain treenit olisiko semmonen? Siinä mitään järkeä. Jotenkin nyt tuli sellainen, että kun menen sinne Tornioon, niin jos Kyry on mukana, niin sen ei tarvitse tulla sinne halmiin ollenkaan. Koko ajan vahtaisi raajuusta, mutta se on turvallinen. Eikö ketään? Katon laittaa se hiihinen. Mutta siis aika hyvä. Kaikki kokonaan paikkaava. Se on vähän tossa. Näetkö sitä luokkapulosta? Seisomisen jälkeen. Se pitää varmaan niin tehdä, että ottaa seisomisen asti. Jättä sun paikkaa. Joo. Ton sekaan tein eka kertaa eläessä, niin siihen Se juokse silloin, niin kukaan joka juoksi sinne keihään. Haluatko sä tappaa, kun juoksi sinne keihään? Äiti, auta. Rassi oli silloin ihan pieni. Jännä sieltä lähtee. Onko se liikaa raskia tuohon? Aa, aivan. Piippasko se? Ei, se ei piippa. Joo. Se jossa... Jos haluatakin, niin se on näin. Sisko sanoo sika ääneksi.